kirjoituksissa puhutaan Egyptistä, sen orjuudesta, mitä koko kansakuntaa orjuutettiin, ja se lähtö sieltä, niin tämmöinen pesa, joka on sitten se muisto siitä. Ja Danieli kertoo tämmöistä asiaa, että hän puhuu korkeita vastaan ja hävittää korkeimman pyhät ja rohkenee ajat ja lait muuttaa. Ja ajat ja lait muutetaan näitä juhla-aikoja. Ja tästä Pesahista, mikä on niin kuin annettu nisankuun 14. päivä ja ilta. Jos ajattelee normaalisti kelloa, niin kellohan on aina se kello 24 ja silloin vaihtuu vuorokausi. Mutta tässä sanotaan nisankuun 14. ilta. Ja tämä nisan on aina samaan aikaan. Se ei ole niin, että se muuttuu. Ja tähän on korvaussana annettu tähän Pesahille, pääsiäinen. Sitä en tiedä, mistä se tulee, mutta Pesa on kuitenkin se, mikä on se alkuperäinen sana. Ja se kyllä istuu ihan suomalaisen suuhunkin, että olisi hyvä, että se sana olisi Pesa. Mutta tässä kun Danieli sanoi, että näin tulee käymään, että ajat ja lait muutetaan. Ajat. Ja toi pääsiäinen on semmoinen korvaussana, mikä ei liity siihen asiaan, vaan Pesa. Niin Pesahista on, että veri on oleva merkki teille suojelukseksi taloissa, joissa olette. Sillä kun minä näen veren, niin minä menen teidän ohitsenne, eikä rangaistus ole tuhoava teitä. Tämä on siis Eksoduksesta. Ja tämä päivä olkoon teille muistopäivä ja viettäkää sitä Jahven juhlana sukupolvesta sukupolveen. Viettäkää sitä ikuisena säädöksenä. Ja toi on nisankuu 14. päivä. Se on yksi päivä. Ei se muuttele sitä aikaa. Se on tämä ja sama. Tietysti jos ajattelee Jeshuan ristiinnaulitseminen ja nämä tapahtumat, niin ne on niin kuin tuohon liittyen, kun oli tämä eläinuhrit, niin kuin tässäkin mainitaan Eksoduksessa, veri on oleva merkki teille suojelukseksi, niin Jeshua antoi oman verensä uhratakseen koko maailman puolesta ja tuli isän tyköä täyttämään hänen tahtonsa. Kiitos kun kuuntelit tämän videon.